Nyt on tiistai 3.3. Tässä on uusi turbopyöritysjärjestelmä. Tässä on katodi ylhäältä. Katsotaan mitä se aiheuttaa sitten. Eli tuosta vaan ja noin. Sitä vielä vähän pimeämmin. Aika stylee. Siinä on nopeus, että siihen voi hidastuksellakin vaikuttaa. Otetaan irta pois. No, käännetään napasuutta. Pistetään anodi ylhäälle. Nyt siinä on siis anodi ylhäällä, täällä ja katodi alhaalla. Näin. Taas lähtee liikkeelle. Vähän isompi nopeus. Sähköä pienemmältä. Katsotaan, kun se reagoitte ulkopuolisiin magneteihin. Pistetään neodym-magneetilla pyörien. Noin ja miten se vaikuttaa tämä ulkopuolinen kenttä tähän? Ei tää paljon vaikuttaa. Hyvä kontakti ja siihen se suuri. Niin yhdet jalat. Aika kiinnostava kuvio. Eli nyt on katodi täällä ylhäällä, anori alhaalla ja iso prikka, missä se pyörii. Katsotaan vaikutusta. Napasuus toisipäin. Nyt on siis anodi täällä ylhäällä ja katodi alhaalla. Miinus alhaalla. Ja sähkö pois. Ovella lautasella mennään. Ne on niin paljon vai? Nätisti pyörii. Hammassa mukana tämmöinen 5-senttinen lasi tuolla brikkan päällä ja magnetin päällä. Ja katsotaan, kun se käyttäytyy nyt. Nyt siellä on
Taas on katodi ylhäällä ja anodi alhaalla. Ja annetaan pyörittää. Tämä on nyt muuten semmoista lasia, mikä maksaa 1110 euroa neljä. Ei ole ihan halpa lasia. Kuumuuden kestävä. Pakko käyttää. Noin kestää. Noin. Nyt luotetaan täältä valoa. Tässä vielä loputkin valo pois. Siinä johonpäin kuvataan. Näkyy tosi hienosti jo. Plasmasysteemit. Katsotaan vähän zoomatakin. Aika vilkkumista. Aika kiinnostava efekti. Virta pois. Nyt on muutoksia. Katodi tuo tästä lasin läpi. Tässä on kaksi kerrosta lasia nyt päällekkäisiä. Ja se pyöre tulee kalvo tuohon väliin. Ja magneetti on alla. Se pakotetaan näiden kahden lasin väliin se plasmasuihku. Ja katsotaan, kuinka se käyttäytyy nyt. Sama plasmakuvio. Nyt siinä on virheitä. Sitä vaatii jotakin todella outoa. Katsotaanko sitä ylhäältä. Siinä on aukkoja siinä systeemissä. Noin. Se voitetaan ulos monella tavalla. Nyt se on reikä tässä lasin keskellä. Se pakotetaan näiden kahden lasin väliin. Se on erittäin hutkalo ja se suihku ei menisi vapaaehtoisesti sinne. Katsotaan, onnistuuko se. Ei se vastuu menemään. Puhataan ulos. Nyt se lähti. Nyt se lähti menemään. Hyvin epävakaa. Näytti se. Millä sä olet tuon välikkää? Tämä koe on vähän moniselitteinen. Tässä on tarkoitus näyttää, että kun se syklotroni pyörii, niin se tekee säteilypainetta. Ja säteilypaine ajaa sitä kaasua tuolla. Ja sieltä tulee vastapainetta, mikä jää se sitä reiästä ulos tuon valokaari. No, 27. päivä. Ja kokeena on tämmöinen, että on katodi miinus täällä ylhäällä, anodi alhaalla. Ja me yritetään ja näillä alumiinipiikeillä kahden lasin väliin valokaarta. Ja jostain syystä ei pysy siellä lainkaan. Katsokaa, mitä siinä tapahtuu. Mä pistän ensin ihan kirkkaalla valolla. Siinä millään vastu pysymäsi. No. Pistin tässä pimeäksi. Sama juttu. Tämä on jotakin todella outoja juttuja. Tässä on harvinaista tiedotetta, todella harvinaista tiedotetta, aitoa materiaalia.
kuinka paljon TV on sähköinen ja tuhoaa yksityisten ihmisten mettiä. Ja tässä näkee, se on 210 metriä leveä raiskio. Ja tästä tuli ilmoitus, että taas leikataan kaikki metät reunaa myöten täältä läpi. Ja tätä on satoja kilometrejä tätä aluetta, ja se on 210 metriä leveä. Tämä on sitten muutakin tietoa. Tämä on kyllä ihan virallista materiaalia. Käydään tuosta ihan läpi näitä linjoja, miten ne niinku tuhoaa näitä. Ja näistä ei korvata käytännössä niinku yhtikäs mitään. Nyt vaan ilmoitella, että mistä he milloinkin käyvät raiskaamassa mettiä. Tämä on uskomatonta dataa. Et mä en ole koskaan julkisuudessa missään nähnyt kanssa. Valtavia alueita. Siellä on rakennusrajat ja muut merkattu tänne. Näkevä. Oi autti, kun se jaa, satoja metriä. Aina sarassa metrissä vaan, kun tehdään. Tästä asiasta ei keskustella ikään virallisesti julkisuudessa. Aivan osoitusta dataa. Tuommoista. Tämä valtavan kauhin raiske pystytään tekemään ihan huoletta vetämään vaikka meressä tai maan alla, mutta ei. Ydinvoimateollisuus on käyttää näitä sähkölinjoja plutoniumkanavasäteilykaasujen levittämis- viemäröintikanavana. Siksi ne tehdään tämmöinen avolinja. Tämä menee ylitte metsien, järvien, kaikkien mahdollisten alueiden yksityisihmisten. Minkäännäköistä valitusoikeutta eikä muuta ihmisille, että tässä ei ole. Tämä on yksi ydinvoimateollisuuden törkeistä rikoksista suoraan yksityisiä ihmisiä kohtaan. Millä se valokarja kylpetään? Katsotaan se sivuttaisi. Sama ilmiö. Millä se olisi polttamaan sitä? Puhalto pois. Se oli tyyppinen se. Kuvaakka on kaksi erilaista. Koko ajan tulko kautta voitte. Onpa outo. Outo on.
aikaiseen. Nyt systeemi on semmoinen, että se on niinku lasilevyn pinnalle pistetty tämmöinen rautainen alumiinista tämmöinen renkas, ja sen renkan keskelle pistetään tuo plasmasuihku. Siinä on katodi tulee täältä ylhäältä. Ja anori on täällä alhaalla täällä kehässä. Se näkee tuosta perussysteemin. Siellä on magneetti alla, mikä pistää sen pyörimäisen systeemin. Ja katsotaan mitä syntyy. Nyt pitäisi tulla hurja nopeus. Taas noin. Pistetään sen noin. Tää on sitten keskitytapahtuma tohon. Joka suurennetta sitä. Noin. Pistetään ihan normaali valossa ensin käymään. Mitä onkaan tapahtuma. Täällä on sitten hiukan noita kauemmaksi. Ja lähtee tosta. No. No. Otetaan päävalo pois. Otetaan uudestaan. Se on hurja nopeus. Se on pelkkä linssi. Ja se näkyy täältä ylhätäkin päin nyt sitten. Näin. Pyöri aivan hillittämällä nopeudella. Aika yllättynyt toimintaa. Olisi niminen kuva tässä alas. Noin. Ja eikö valoa pois. Noin. Se on kaikki lasin pinnalla. Laitetaan tästä. Vau. Wow. Tää on hillitetty. Milloin me saisi se? Mä renkaan muodon siitä. Todella mielenkiintoisia välät siinä. Näin. Se plasma hunt. Sammutetaan välillä, ettei palaa. Tässä on 20-kertaisia suurennuksia niistä osumareunoista siihen alumiiniin ulkoreunaan. Se on beta-nopea elektroni ja syklotroni syöttää siihen. Se on käyttänyt se hiukkaskiihdytin ja jälki on todella näyttävä. Tässä puhutaan nyt pyörivästä hiukkaskiihdyttimestä, mikä heittää kanavasäteilyä, beta-nopeita elektroneja, röntgensäteilyä tuonne ulkolairaan ja jälki on sitten tämän näköistä. Säteilyä Rossiohan tässä metsästetään. By 2050 Arto Lauri. Tekijänä 2015 Arto Lauri.